Tervehdys kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli Pelataan sarjaa. Minä olen Fuojien ja pelaan tällä kanavalla kaikki omistamani pelit siinä järjestyksessä, kun olen ne aikoinaan lävitse päässyt. Ja nyt ruvetaan kyllä pelaamaan sellaista legendapeliä, että se ei todellakaan esittelyjä kaipaa. Mutta esitelläkseni hieman taustoja tälle Ocarina of Time 3D:n pelaamiselleni, niin tosiaan vuonna 2011 Nintendo julkaisi siinä alkuvuodesta Nintendo 3DS:n tähän kannettavien konsoleiden perheeseensä. Ja siinähän ei, tai pikkusen oli tämmönen kivinen alkutaival tällä 3DS:llä, koska ei oikein mennä kaupaksi konsoleita. Ja tietysti se hieman saattoi vaikuttaa, että ne julkaisupelit ei ollut mitään melleviä. Että siellä oli mukana esimerkiksi Pilotwingsia, Raymania ja Lego Star Warsia ja tämmösiä näin, että ei oikein semmosia niin kuin system sellereitä, etten sanoisi. Niin sitten kesäkuussa kuitenkin ilmestyi Ocarina of Timein 3D-versio remasteri Nintendo 64:n rakastetuimmasta Zelda-pelistä ja joidenkin mielestä maailman parhaasta pelistä silloin ja ehkä vielä nykyäänkin. Niin taisi tämä Ocarina of Time lopulta myydä justiin, oliko se ylitte 4 miljoonaa pelikasettia ja varmasti sitten myös näitä peliasemia, eli juurikin näitä 3DS:iä, ja itsellä oli ihan samanlainen tarina. Eli siis tosiaan ostin Nintendo 3DS:n ihan vain, että pääsisin pelaamaan Legend of Zelda Ocarina of Time Remaster 3D:tä. Ja nyt on sitten sen aika, että meikäläisen Let's Play, eli Pelataan Masterlistassa, alkaa tämä 3DS:n aikakausi. Ja mietin pitkään sitä, että pitäisikö edes pelata Ocarina of Timea Let's Play Pelataan sarjassa, koska meikäläisellä on jo Ocarina of Timein Nintendo 64 pelailu. Mutta sitten, kun mietin asiaa, niin tulin siihen tulokseen, että koska se on ensimmäisenä Let's Play -vuotena niin nauhoitettu pelailu, siinä on valitettavasti aivan hirveitä mikrofoniongelmia, sillä suhisee taustalla toi mikrofoni. Siinä on ollut jotakin häikkää, varmasti jonkun piuhan kanssa tai jotain, mutta niin ahnaasti siinä vaiheessa näitä Let's Play-videoita tein, että en antanut se häiritä, ja oon saanut kärsiä siitä sitten lopun uraani YouTuben videoiden tekijänä. Niin ajattelin, että nyt on tilaisuus korjata asia ja tehdä tämmönen niin kuin toimivalla kommentaarilla varustettu The Legend of Zelda Ocarina of Time -pelailu. Ja senpä vuoksi lähdemmekin täältä sitten aloittamaan uutta peliä. Näin Fluojien sieltä lähtee seikkailuun Hyrulein valtakuntaan. Ja pitää muistaa se, että siinä vaiheessa, kun Ocarina of Time ilmestyi, niin se oli vasta 5. Zelda-peli, tämmönen virallinen, jos ei lasketa kaiken karvaisia CDI-syrjähyppyjä tai muuten tämmösiä Game & Watch-rykäisyjä tai mitään muutakaan semmoista. Siinä oli tosiaan alkuperäinen Zelda 2 NES 8-bittisellä konsolilla, sen jälkeen A Link to the Past Super Nintendolla ja Link's Awakening Game Boylla. Ja lopulta sitten 1998 The Legend of Zelda Ocarina of Time Nintendo 64. Ja seikkailu alkaa siitä, että Linkki herää tai nukkuu vielä tässä vaiheessa, ja näkee unta ilkeäsilmäisestä miehestä, joka on lähtenyt
takaa ajamaan tällaista ratsastavaa parivaljakkoa. Linkki siis asustaa täällä lapsuudessaan kokirimetsässä, jossa tämmöinen kokiriheimo, porukka lapsia, jotka eivät koskaan kasva aikuiseksi. Ja he ovat täällä tämmöisen dekupuun, suuren dekupuun suojeluksessa. Ja heillä on kaikilla oma tämmöinen keijuystävä. Mutta yksi poika, juurikin Linkki, on se poika, jolla ei keijua ole. Ja nyt on tullut tämän keijuttoman pojan aika aloittaa seikkailunsa. Näin dekupuu sanelee Navi-keijulle. Ja näin sitten lähtee tämä kaikkien rakastama apuri. Ja lähtee etsimään tosiaan Linkin taloa, joka löytyy täältä. Täältä, kunhan nyt ensin vähän tuolta ristikoitten välistä päästään lentämään, niin sieltä. Ja kuten kaikissa, melkein kaikissa Zelda-peleissä, niin Linkin ensi esiintyminen on siitä, että hän herää aamulla sängystään. Vaikka Dekupuun audienssia tässä yritetään selventää, niin Linkki ei meinaa saada unihiekkoja silmistään. Ja täytyy kyllä sanoa, että Ocarina of Timein niin kuin musiikkia ja tätä niin kuin yleisilmettä, niin sitä ei voi niin kuin vähätellä kerta kaikkiaan. Se on antanut tämmöisen niin kuin kosketuksensa jokaiseen Zelda-peliin, joka on tullut sitten tämän jälkeen. Ja kaikkia uusia 3D-Zelda-pelejä verrataan Ocarina of Timein. Se on niin merkittävä teos ollut aikanaan. Ja vielä tänäkin päivänä. Linkin paras ystävä Saria saapuu sieltä paikalle. Lähdetään välittömästi tervehtimään. Vihdoinkin keiju tuli luoksesi. Nyt sinä olet todellinen kokiri. Ja kaikki Ocarina of Timeinsa pelanneet tietävät, että Great Dekupuu löytyy tuolta toisesta päästä kylää, mutta sinne me emme valitettavasti vielä pysty menemään sen vuoksi, koska ilkeä Mido estää pääsyn. Meidän täytyy saada Kilpi ja Miakka. Niitä ilman ei Dekupuun audienssia pääse ottamaan vastaan, ja sen vuoksi sitten käydään hakemassa täältä arvokas aarre. Täällä pyörii, täällä kokirimetsässä on tämmönen ikuisesti pyörivä sammaloitumaton kivi, jonka takana sitten on kokirien aarre. En tiedä, miksi se on täällä. Ehkä Linkkiä odottamassa, että hän tarpeeksi varttuu, tai ylipäätänsä aika on tullut kypsäksi täällä Hyrulein maailmahistoriassa, ja hän sitten tuota miekan sitten täältä itsellensä ottaa käyttöön. Ja tääkin on mielenkiintoista, siis kun speedrunnerien toimesta tämä on tämä Ocarina of Time, niin se on kyllä rikottu aivan totaalisesti. Että se on ihan muutamissa minuuteissa on läpäisty koko tämä suuri seikkailu, niin sitten siinä vaiheessa, kun on tämä eniprosentit ja 100% läpäisyt, niin on ruvennut kyllästyttämään, niin siinä vaiheessa speedrunnerit sitten ovat tehneet tämmöisiä niin sanottuja kategoria-laajennoksia. Ja yksi niistä laajennoksista on muiden muassa semmoinen kuin, että saat tämä kokirimiekka. Ja se on yllättävän haipakkaa haettu. En muista nyt, että kuinka nopeasti se on tehty, mutta ja samoin sitten se, että tämä kokirimiekka ja dekukilpi
on toinen sitten, mitä linkin täytyy itsellensä haalia, että hän tosiaan pääsee sinne Dekupuun audienssiin, niin. Se maksaa 40 rupeeta, niin sen johdosta sitten täällä itsekin tällaista pienimuotoista keräilysysteemiä harrastan. Ja 5 rupeeta me saadaan täältä kun juostaan nämä pienet riippusillat, ja sen jälkeen 1/5 rupeen rahana on piilotettu tänne kauppaan, josta se Deku Shieldi käydään ostamassa. Ja tässä pelissä ei ole Z-targettingia, koska se hoituu L-napilla. Joo, nämä musiikitkin, niin ei oo sellaista Zelda-peliä, joka ei vähän lainailisi Ocarina of Timeilta. Sen verran mahtavasti on Koji Kondo-sama onnistunut tekemään ikimuistettavan soundtrackin. No niin, Midoseni. Otetaan täältä Gear kilipi selkähän, niin. Se on oikeesti, se on itselleni ollut tämmönen niinku mahtava elämys, kun siis varmasti kaikki, jotka on meikäläisen videoita kattonut, niin tietää sen, että oon hyvin kiinnostunut siis peleissä tarinakokonaisuuksista ja loresta, niin aina on ollut tämä niinku Zelda-lore ja erityisesti tämä timeline, niin se on ollut semmonen niinku tärkeä juttu. Ja tässäkin sitten sen kun on huomannut, kun pelasi ensimmäisiä kertoja Ocarina of Timea, niin sen, että tosiaan täällä on hahmoja täällä Ocarina of Timein maailmassa, joidenka mukaan on sitten nimetty ihan kokonaisia kaupunkeja sitten, esimerkiksi Zelda 2, joka tapahtuu niin kuin tarinakaanonissa Ocarina of Timein jälkeen, tarkemmin sanottuna Decline timelineissa. Mutta Dekupuulla on tosiaan Linkille asiaa, ja hän on kokenut ja tuntenut sen, että pahuus on noussut täällä maailmassa, ja itse asiassa hän on saanut myös kirouksen päälleen. Ja tämän johdosta sitten Dekupuu antaa Linkille tämmösen rohkeuden koitoksen, että onko hänestä lähtemään tähän suureen seikkailuun, josta suuri Dekupuu puhuu. Ja näin sitten pääsemmekin jo ensimmäiseen dungeoniin Dekupuun sisällä. Ja on kyllä mielenkiintoista, kun en ole siis pitkään aikaan kattonut sitä pelailuani tästä Ocarina of Timeista, mikä on täällä YouTubessa. Silloin tein ensimmäisenä vuonna. En ole sitä kattonut pitkään aikaan, niin on todella mielenkiintoista sitten tehdä semmoinen tutkimus jossakin vaiheessa. En tiedä milloin sen teen, mutta joka tapauksessa, että siteeraanko samoja kokemuksia lapsuudesta kuin mitä sitten mitä siinä pelailussa, niin tässä 3D Ocarina of Timein aikana. Se muuten piti tuossa alussa sanoa, että kun tässä Ocarina of Time 3D:ssä, niin tässähän on myös toi Master Questi, joka sitten myöhemmin on tehty tämmönen kimurantimpi versio tästä Ocarina of Timeista, niin sitäkin mietin, että olisiko pitänyt ottaa se käsittelyyn. Se Master Questi, että se olisi ollut pikkusen erilainen pelailu, mutta siis pelasin aikoinaan tämän Master Questin silloin, kun tämä oli uusi, tämä Ocarina of Time 3D, ja täytyy kyllä sanoa, että se oli niin happoinen peli, että siis just jossakin Jabu-Jabun mahassakin, niin siellä siis oli jotakin lehmiä seinistä roikkuja, mitä kaikkia hullua siellä oli, niin tää on niin paljon laadukkaampi tää alkuperäinen Zelda, tai tämä
että tuota niin, ei kyllä millään ei kyllä tuota niin, niin trenkää kyllä sitä tehdä. Ja tää oli muuten hieno asia oikeasti tässä tota niin, niin Ocarina of Time 3D:ssä, siis aluksi olin pikkusen sitä vastaan, koska en osannut käyttää, mutta siis tää stereoskooppinen tai gyroskooppinen, niin 3D:hän on stereoskooppinen, mutta gyroskooppinen tämä tähtäys jousipyssyllä ja ritsalla, niin aivan mahtavaa, siis kerta kaikkiaan niin en tulisi enää toimeen ilman, silleen kun ajattelee, että toi tossa tota Nintendo Switchilläkin, niin esimerkiksi justiin Breath of the Wildissa, niin siinä se, että sä tähtäät johonkin kohtaan sun tota ohjaimella, ja sitten siinä vaiheessa, kun sä oot siinä about hollilla, niin sä voit vielä hieno säätää sitä sun tähtäystä tuolla gyroskooppisella ohjauksella, niin siis se on aivan upeeta kerta kaikkiaan. What's not to like? Jokos täällä... Noniin, käänny. Haa, box! Ja nyt sitten. Vanha kunnon... Kikka kolmonen. Eli hypätään korkealta, niin saadaan täältä sitten tota... Hämähäkin seitit... nitistettyä. Ja alkuperäinen Skaltula-metsästys, se on kanssa erottamaton osa tuota Zelda-pelejä ja tuota, erityisesti täytyy sanoa, se on kanssa semmoinen, että ei os sen koommin, niin ei olla yhtä hyvää tällaista niin kuin, että korokkisiidien metsästys ja tämmönen, niin sekin on niin kuin omanlaistansa tuota sidequestausta, mutta siis tää Golden Skull tuolla sadan kultaisen hämähäkin metsästäminen, niin se on kyllä semmoinen, mikä on jättänyt niin kuin hyvät muistot, ja en ole missään vaiheessa ajatellut, että mikään muu tämmöinen niin kuin keräilykonsepti, niin Zelda-peleissä ei ole ollut yhtä hyvä. Sieltä Dekuskrupi kertoo, että 231 on oikea järjestys kurmuuttaa hänen ystäviään. Kiitos neuvoista. Täällä on tämmöistä hyvää piilotutoriaalia siihen, että sä opit nää peruskonstit, millä tässä pelataan tässä Ocarina of Timeissa, niin tämäkin tämä sukeltaminen on tärkeää, ja katsotaan nyt, että kerkeenkö mennä tämän veden laskeutumisen aikana tosta ton piikki vaarnan alapuolelta. Täällähän on muuten ensimmäisiä tämmösiä niin kuin selkeästi nähtäviä graafisia muutoksia, niin on esimerkiksi se, että toi Gerudojen symboli, joka on siis ollut siis tähti ja puolikuu ihan suoraan sanottuna, eli menee tonne niin kuin muslimikuvastoon, niin se on vaihtunut sitten tämmöiseksi, mikä tässä on tässä paasissa. Niin, se on ilmeisestikin sitten ollut pikkusen sensitiivinen asia. Kyllähän ne on muutettu jo niin kuin tämmöisiin Ocarina of Timein uusversioihin nämä tuota asiat, niin siinä vain alkuperäisen Ocarina of Timein pelaajat todennäköisesti jäävät niitä haikailemaan. Siitä Skaltula pakettiin ja toden totta ei ole mahdollista tuota niin tässä ensimmäisellä käyntikerralla, kun sä oot täällä dekupuun sisällä, niin sulla ei ole mahdollisuutta saada kaikkia noita kultaisia skaltulia, koska sulla ei ole vielä bumerangia eikä pommeja. Se on mielenkiintoista, että täällä on nimenomaan pommiseinä myöskin tuolla yhden tommosen hämähäkin seitin takana, että jos sä haluat ne kaikki 100 Golden Skaltulaa saada, niin sä joudut palaamaan tänne sitten sen jälkeen, kun sä oot saanut pommilaukun.
pommilaukkuahan ei saa ennen Death Mountain vierailua. Ja tää oli kyllä lapsuudessa. Onkohan täällä muuten sydän vai rahaa? Sitä en muista. Sydänhän siellä oli. Oi että. Aina sydämiä tarvii. Niin, tämä oli vähän kinkkistä lapsuudessa, että kun en ollut... Tietysti 3D-seltä standardia ei oo ollut. 2-3-1. Niin siinä mielessä... Oi että! Siinä mielessä en tajunnut sitä, että tuolla Deku-kepillä, niin sillä voi myös lyödä. Niin se, että millä konstilla toi saadaan sitten toi hämääkin seitti poltettua. Oh, Queenie! Yes. Ja nyt sitten ensimmäinen bossitaistelu. Synkeä Dekupuun sisin syöveri. Täältä päästäänkin katsomaan ilkeä arachnidi. Kohma. Ei ihan yhdellä sykkelillä mennyt. Eli kun silmä on punainen, sitä pystyy kurmuuttaa ja näin. Sieltä olisi tosiaan tullut pikkukohmien munia sieltä katosta, jos olisi antanut sille mahdollisuuden. Mutta mehän ei mitään mahdollisuuksia bosseille anneta. Me mennään lapsuuden innolla ja lapsuuden kokemuksella. Nimittäin tosiaan on 98 vuonna, niin kun Ocarina of Time joululahjaksi sen sain silloin. Ja Englannin lakritsia mutustaessa sitten pelasin tätä peliä ihan poskepunaisena, niin siinä kun kuitenkin 13-vuotiaana siinä, no lapsuuttahan sekin vielä on, nuoruus aika alkamassa, niin siitä lähtien on Ocarina of Timea pelannut ja sen pelannut X kertaa läpi, että siinä mielessä on kyllä hyvässä muistissa on suuri osa tästä pelistä. Mutta nyt puhutaan siitä kirouksesta, joka Dekupuun päälle on langetettu, ja sen on langettanut aavikolta tullut paha mies. Tässä mustissa, mustalla hevosella ratsastava, pitkänenäinen kaveri. Ja hän yrittää velhoiluvoimillaan sitten tällaista pyhää valtakuntaa etsiä. Ne pyhään valtakuntaan on tällainen pyhä reliikki Triforce piilotettu. Se on tämmönen niinku jumalten niinku olemus. Ja sehän on Hyrulein luomistarustossa tuttua, että tämä maailma syntyi kolmen jumalattaren luodessa kaaokseen järjestystä. Voimajumalatar Din, viisauden jumalatar Nayuru ja lopulta rohkeuden jumalatar Farore. Heistä on paljon juttua on joka Zelda pelissä. Ei nyt ehkä ihan joka Zelda pelissä, mutta 3D Zeldoissa erityisesti nämä kolme jumalatarta esiintyvät säännöllisesti. Din voimallaan tosiaan tältä kaauksesta nosti maan piirin. Siinä vaiheessa vielä elottoman maan piirin. Nauru sitten sen jälkeen tämän laillisuuden hengen toi maailmaan ja väritti siniset taivaat. Ja lopulta sitten
ehkä kaikkein tärkeimpänä Faroore, rohkeuden jumalatar, sitten toi tämä elävät olennot tänne, jotka sitten sitä lakia noudattaisivat. Tämähän on tietystä näkökulmasta kerrottu tämä sama tarina jo A Link to the Pastin ohjekirjassa. Ja sen jälkeen, kun nämä kolme jumalatarta olivat työnsä tehneet, niin he katosivat ja jättivät jälkeensä sitten tämän kultaisen voiman, Triforcen. Ja sen lepopaikaksi valittiin sitten tämä pyhä valtakunta, Sacred Realm. Ja juurikin tätä kultaista voimaa tämä aavikon paha mies niin havittelee. Ja valitettavasti tämä aavikon mies on kironnut Dekupuun ja sen takia hänen elämänsä on siirtymässä loppua kohti. Mutta onneksi Dekupuu pystyi tämän tehtävän Linkille antamaan ennen menehtymistään, eli hänen täytyy tästä sitten lähteä Hyrulein linnaan tapaamaan kohtalon prinsessaa, tämä kivi mukanaan. Sieltä löytyy metsän Spiritual Stone, Kokiri Emerald. Ja sehän on tunnettua, että Zelda-peleissä olivat ne sitten 3D- tai 2D-zeldoja, niin aina aluksi pitää löytää kolme avainesinettä ja sen jälkeen sitten katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Ja nyt jätämme hyvästit vaikuttavalle Dekupuulle. Ja tämäkin on siis kaikkien Dekupuiden tämmönen esi-isä. Tähänkin on sitten myöhemmin esiintynyt Oracle of Seasonsissa vai Agesissa vai jopa molemmissa. Ja sitten tietysti myöskin tuossa Wind Wakerissa. Ja Mido pistää Dekupuun menehtymisen totta kai Linkin syyksi. Mutta. Ei tässä nyt auta muu kuin lähteä sinne Hyrulein linnaan, kun käsky kävi. Hyvästi, Kokirimetsä. Hyvästi, lapsuus. Hyvästi, sarja. Sinä sitten lähdet. Niin lähden. Sarja on tiennyt alusta asti, että Linkki ei ole niin kuin he muut. Mutta olemme silti ystäviä ikuisesti. Ja siitä merkkinä tämä okariina. Pidä siitä hyvää huolta. Ja okariina, jo pelin nimestä tunnettu. Niin. Sillä me tulemme soittelemaan monta monituista melodiaa tässä matkan varrella. Mutta nyt se hetki on koittanut. Hyrule Fieldin ensi esiintyminen. Tämä tilaisuus on tehnyt aikoinaan muun muassa Robin Williamsiin edesmenneeseen näyttelijään, joka oli niin vaikuttunut Ocarina of Timein Hyrule Fieldistä ja muutenkin tästä koko pelistä, että hän antoi tyttärelleen nimeksi Zelda. Ja itse asiassa Robin Williams oli myös sitten mainostamassa tätä Ocarina of Time 3D:tä silloin, kun peli julkaistiin aikoinaan. Mutta Gaepora! Pöllö, joka ilmestyy tasaisin väliajoin myöskin tässä Linkin neuvonantajaksi ja trollaa antamalla ensin
no-vastauksen niin, että joudutaan nämä tuota niin. Oi, että tässähän oli tämä juttu, että takaperin kävely on nopeampaa täällä Hyrule Fieldillä, niin päästään paikasta A paikkaan B huomattavasti nopeammin. Kaipora Pöllö, tämmönen neuvonantaja Pöllö, niin hänhän on ollut mukana Zelda-peleissä tuosta Link's Awakeningista lähtien. Nopeat pelaajat, speedrunnerit ja sen semmoiset, niin kerkeää tuonne Hyrule Castletowniin ennen auringonlaskua, jolloin tuota ei nosteta tuota laskusiltaa ylös. Ja itsekin olisin saattanut ehkä sinne ehtiä, jos olisin ihan suoran linjan ottanut sinne. Mutta ei tehdä sitä. Tämä on ollut perinteistäkin perinteikkäämpää, että yön aikana käydään kääntymässä Lonlon Rantsillä, joka on tässä sopivasti matkan varrella. Tämä Lonlon Rantsinkin teema, niin tämäkin on yllättävän usein tulee vastaan Zelda-peleissä. Niin, tosiaan Lonlon Rantsillä käydään yöaikaan ottamassa kaikki skaltulat, jotka pystytään. Niitähän ei tokikaan kaikkia pysty juurikin sen takia, kun ei bumerangia ole, mutta täältä muutaman saa, ja sen lisäksi täältä voi käydä nappaamassa yhden sydämen palasen. Ja totta kai otetaan kaikki sydämen palaset matkaan, mitä vaan muistuu mieleen, että on monta kertaa lapsuudessa ja nuoruudessa pelannut Ocarina of Time Nintendo 64-version täydellisesti lävitse, ja oikeastaan niiden muistojen niin kuin perusteella pelataan myös tätä 3D-läpäisyä, niin ne ei ihan kaikki taida olla sekä skaltulat että sitten nämä sydämenpalaset, niin ne ei taida kaikki olla ihan tulla tuolta kuin apteekin hyllyltä, mutta kuitenkin aika hyvin. Ja yksi niistä sydämenpalasista, joka aina tulee haettua, niin se on nimenomaan tämä Lonlon Rantsin sydämenpala, joka löytyy täältä, kun vedetään tästä pikkusen laatikoita syrjään, ja sen jälkeen sitten tänne möngitään. Joku tämmönen lehemien karsina vai mikä lie pomtsujen oma tommonen pikku paikka. Noihän on nämä Lonlon Rantsin lehmät, niin niistä saa Lonlon maitoa sitten myöhemmin, kun on siihen oikeat konstit. Muun muassa pulloja tietenkin tarvii, meillä ei niitä nyt tällä hetkellä ole, mutta tarkoitus olisi hommata. Ja nyt sitten, Ocarina of Timeissahan nämä vuorokauden ajat, niin ne vaihtuu hämmentävän vinkeesti. Eli yöaika kokemukseni mukaan kestää vielä vähemmän aikaa kuin mitä kestää toi päivä. Niin sen kun kekkuloidaan täällä Hyrule Fieldillä ja sitten näitä stalkideja trollaillaan, niin eikö se siitä aamu kohta sarasta. Tää oli näihin puihin törmääminen, niin tää oli semmonen juttu, mitä lapsuudessa en tiennyt, että voi tehdä, enkä varsinkaan sitä, että sieltä tota skaltulia voi löytää, että myöhemmin sitten R-kioskilta löytyi semmonen en tiedä, oliko jonkun virallisen Nintendo-lehden tai Nintendo 64-lehden tai minkä nyt ikinä, niin tämmönen julkaisu, mikä oli siis ihan läpimeno-ohje Ocarina of Timeista, ihan rehellisesti, ei enempää eikä vähempää. Niin. Siinä oli sitten kerrottuna nämä viimeisetkin mohikaanit sitten, skaltulat ja muut, niin vihdoinkin sitten saatiin
saatiin kerättyä ja täydellinen 100-prosenttinen Zelda Ocarina of Time-läpäisy sitten saavutettua. Ja täällä on, jos sä olisit noussut tämän mukana, tämän noususillan, laskusillan kanssa, niin olisit noussut tuossa yön koittaessa, niin ylös tuonne, niin siellä olisi löytynyt yhteensä, olisiko se ollut jopa 320 rupeeta! Joo, ja täällä täytyy aina käydä kauhistuttamassa tämä vartija ja hakemassa skallatula. Sehän on kanssa tämmönen oikein meemi siitä, että Linkki menee taloon ja sen jälkeen pistää muusiksi kaikki ruukut oman käden oikeudella ja kukaan ei siihen nokkaansa korvaansa lotkauta. Joo, olikos täällä muuten? Täällä on kauppa. Sitä me emme halua. Täällä me emme halua vierailla pasaarissa. Sen sijaan haluttaisiin ehkä käväistä ammuntapelissä. Sieltä saadaan, onko se upgrade tähän meidän... Mitä 15 sottia ja 10 pitää... Onko se ollut siinä alkuperäisessä? Onko siinä ollut loputtomasti niitä laukauksia? Aivan niin kuin olisi ollut. Mutta tässä on ihan määrällinen määrä. Ei! Uudestaan vaan. Edes gyroskooppinen ohjaus ei minua auttanut punaisten rupeiden ampumisessa. Miksi tuo on niin vaikeaa? Harjoitus tekee tässäkin mestaria. Onneksi tuossa saa noita uusia yrityksiä sitten, niin ei tarvi joka kerta maksaa sitä 20 rupeeta, koska siinähän oli sitten tältä loppunut massit alta aika yksikö. Hyrule Castle. Tänne on kanssa sitten varmasti todella monella on hyviä muistoja siitä, että miten tänne on sniikkailtu tänne. En halua kuulla enempää. Hyrule Castleen ei luonnollisesti päästetä tämmöstä pikkupoikaa pyörimään. Tänne voisi niikata, jos haluaa ihan menestyksekkäästi jo niin kuin heti tässä ensi yrityksellä, mutta siitä ei ole mitään hyötyä, koska sä et pääse sieltä etenemään, ellet sinä kohtaa erästä tiettyä henkilöä, joka tänne ilmestyy sitten. Nimittäin Maloon, Lonlon Rantsin omistajan Talonin tytär. Hän heti tunnistaa keijupojan metsän asukiksi. Ja hänen isänsä on mennyt tuonne maitoa viemään tuonne. Kuljettamaan maitoa tuolta Lonlon Rantsilta tuonne linnalle, ja hän sitten uinailee tuolla linnan porstuassa. Sinnehän me voitais mennä, jos haluttaisiin, mutta meidän täytyy herättää hänet kukon kiekaisulla.
Jotta tossa on vartijat. Onko tässä aina ollut vartijat? No, ei! Aivan niin kuin Nintendo 64-versiossa tossa kohtaa ei olisi vartioita. No ihan varma. Joka tapauksessa meidän täytyy toi muna, mikä me saatiin Malonilta, niin meidän täytyy se saada kuoriutumaan. Se löytyy täältä meidän itemivalikosta, niin laitetaan se tonne. Niin voidaan sitä sitten esitellä Talonille sitten siinä vaiheessa, kun on aika. Mutta pitäisikö meidän mennä näitten kahden kaverin välistä sitten? Tästä? Joo, se on oikea tapa toimia. Eli nyt kun yön ylitte haudotaan tätä munaa, niin sieltä sitten kuoriutuu meille kukko, jota me voidaan käyttää siihen Talonin herättämiseen. Mutta tehdään tämmönen pieni manööveri tässä vaiheessa, kun susi nyt ensin uluvois. Joo. Ja siitäkin tiedetään, että on yö tullut, kun Maloni rupeaa tuolta lauleskelemaan, niin täällä on näitä mitä lie terrieri koiria pyörimässä, niin täällä on yksi terrieri ylitse muiden. Itse asiassa se ei ollut tämä kaveri, vaan se on tämä valkoinen terrieri, niin sen meidän pitää saada seuraamaan itseämme, niin sitten meillä on sydämen palanen on ajankohtainen. Mutta katsotaan, pystyykö tuo karistamaan ton ruskean terrierin. Vai mitä? Ei sitä pysty. Pitää käydä esittelemässä sitä vissiin sille. Tälle rouvalle ja kauhistuttamassa. Eikö se ollutkaan tässä talossa? Oi, hyvää päivää. Kyllä vanhan muisti pettää ihan surkealla tavalla. Se onkin tämä ovi. Jompikumpi näistä. Metsi sai näköjään sen terrieri nyt sitten eksytettyä. Otetaan tämä oikea valkoinen terrieri täältä. No niin, koissu. Lähdepä messiin. Ja nyt sitten jompikumpi näistä ovista. Olisiko tämä? Se on hän! Richard! Minun Richardini! Hyvä. Ja nyt sitten, kun on autettu täällä hädänalaista, niin voimme ikihyviksi mennä herättämään Talonin. Sen verran tätä yötä kestää, että päästään onnistutaan sniikkailemaan tonne Hyrule Castleen ja siellä tapaamaan kohtalon prinsessaa. Tässä on kanssa jonkin verran päätä rapsutettu silloin aikanaan. Siis on äärimmäisen ylpeä siitä, että on aikoinaan päässyt koko Ocarina of Time-pelin ilman mitään läpimeno-ohjeita läpi. Että kun nykyäänhän on niin, että hyvin herkästi turvaudutaan internetin ihmeelliseen maailmaan siinä vaiheessa, kun tarvitaan osviittaa johonkin pelin läpäisyyn. Ja itsekin siihen kyllä sorrun. Sen verran vähän on tuota peliaikaa muutenkin ihmisellä, että siihen ei tunnu löytyvän aikaa siihen, että ihan pelkästään hakkaisi päätä seinään jonkun pelin kohdan kanssa, jota ei sitten hoksaa. Mutta yritän tietysti lähtökohtaisesti aina ensin
ensin itse ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu. Epäilyttävästi Marion näköinen tyyppi täällä tosiaan uinailee talon nimeltään ja hänellä on todella hyvät unenlaajat. Hän ei täältä olisi havahtunut, vaikka olisi monta vuorokautta mennyt, niin. Mutta nyt kun sitten saatiin kukko, kunnian kukko lauloi miehelle, niin saatiin sitten avattua reitti eteenpäin. Näitä laatikoita ei olisi voinut työntää tähän, jos talooni olisi siinä vielä nukahdellut. Ja taas kerran, tässä on niin monta legendaarista kohtaa tässä Ocarina of Timeissa, niin tämä on kanssa yksi niistä. Castle Courtyard ja täällä sniikkailu sitten. Solid Snake Style. Tämähän esimerkiksi tuossa Majora's Maskissä sitten päästään harrastamaan tätä Solid Snake-kailua sitten siellä Dekukuninkaan saleissa. Ei hyvää päivää. En tajunnut, että nuo oli pelkkää kulissia, nuo lehevät tuossa. No niin, jotenkin ihmeellisesti tehty. Täältähän pääsee tunnetusti kävelemään ylitte, jos vaan on tarpeeksi vakaa käsin. No niin, meppäs sinne. Kiitos. Nuo vaan. Ja sieltä sitten löytyy aluksikin tämä sisäpiha, josta löytyy tauluja koskien tuolla näkyy itse asiassa ei tässä 3DS-versiossa ei näy Marioa ja Bowseria ja kumppaneita, mutta siellä on kuitenkin toi Marion maailma näkyy, siellä on putkia ja sen semmoista. Hauska easter egg. Mutta mitä me tulimme täällä tapaamaan, niin sehän on tietenkin prinsessa Zelda, joka yllättyy siitä, että Linkki pääsi sniikkailemaan tänne hänen luokseen. Ja mikä vielä yllättävämpää, Keiju on pojan mukana. Ei silloin sattuisi olemaan sitä metsän spiritual stonea. Aivan kuten ajattelin, nimittäin näin unen, jossa pimeät myrskypilvet olivat Hyrulein yllä ja sieltä kuitenkin valo alkoi loistaa metsästä. Ja siellä oli hahmo, joka piti vihreää kiveä kädessään ja hänellä oli Keiju mukanaan. Ja sinä olet varmasti tämän profetian se hahmo. Ja nyt saimme myöskin sitten, saimme tehtyä sinun kaupat Zeldan kanssa. No niin, nyt kerrotaan Hyrulein kuningasperheen salaisuuksia. Nimittäin hän osaa kertoa tämmöisen niin kuin laajennoksen tuohon mahtavan Dekupuun tarinaan tästä Hyrulein luomistarusta.
Eli tämä Triforce, kultainen voima, se piilotettiin jonnekin päin Hyrulea. Ja siihen liittyi tämmöinen toiveiden toteuttaminen. Eli nämä, jotka Triforcen saisivat käteensä, niin heidän sydämensä heijastelisi sitten sitä, että minkälainen toive sieltä sitten Triforce täyttää. Että jos siellä hyvä sydäminen saisi Triforcen käteensä, niin vihdoin ja viimein sitten koittaisi oikea yltäkylläisyyden aika Hyruleen. Ja sitten taas jos paha ihminen sen saa, niin se syöksee maan kaaukseen. Ja ajan temppeli täällä Hyrule Castle Townissa niin on portti tänne Sacred Realmiin, pyhään valtakuntaan. Ja se ovi, mikä sitä pitää siellä tätä kultaista voimaa sitten siellä oven takana, niin niihin tarvitaan nämä 3 Spiritual Stonea ja myöskin sitten Ajan Okariina, tämän pelin nimikkotarvike. Ja nyt kun me tiedetään, että miten sinne päästään, niin Zelda kertoo, että ne pimeät pilvet hänen unessaan, ennen unessaan, niin varmastikin merkkasivat tätä Gerudon hallitsijaa Ganondorfia. Hän on aavikon mies, ja siinähän heti kotisalapoliisit voivat päätellä, että tämä on juurikin se mies, joka mahtavan Dekupuun myrkytti. Hyrulein kuningas ei uskonut, että toi Zeldan uni olisi mitenkään ennen uni, ja sen johdosta sitten ei tehnyt asialle mitään. Mutta Zelda tietää paremmin, ja nyt hän tekee sitten Linkin kanssa sopimuksen, että he lähtevät pelastamaan ja suojelemaan Hyrulea. Meidän täytyy suojella Triforcea Ganondorfilta. Eli Zelda pitää huolta Ocarina of Timeista, ja Linkki lähtee keräämään ne 2 muuta Spiritual Stonea. Yksi niistä on Goroneilla, Death Mountainilla, ja yksi niistä on Zorilla, tuolla Zoras Domainilla. Ja saimme suosituskirjeen sitten Zeldalta myöskin tässä sopivasti, niin pääsemme sitten sinne Death Mountainille, jos haluamme. Ja Impa, kamarineito, joka myöskin tosi monessa Zeldassa on ollut mukana sitten eri inkarnaationa. Ja nyt hän opettaa salaisen sävelmän. Kyseessä on Zeldan unilaulu, Zelda's Lullaby. Se on kyllä niin jotenkin jänskää, kun on tottunut lapsuudessa soittamaan sillä Nintendo 64 ohjaimella näitä lauluja, niin se, että kun ne on ihan eri järjestyksessä noi kuviot sitten, että kun se on mennyt niissä C-nappuloissa niin kuin vasen ylös oikea on ollut se Zelda's Lullaby, niin nyt se onkin niin kuin ylös oikea vasen. Niin se jos mikä niin kuin on luo tämmöistä epämukavuutta hyviin muistoihin. No anyway, nyt pääsemme Hyrule Fieldille. Impa meidät saattaa sinne ja neuvoo tosiaan sitä, että Death Mountain on seuraava kohteemme. Kakarikon kylän läpi astelemme, jotta sinne pääsemme. Ja siitä Zelda's Lullabysta tulee olemaan paljon hyötyä juurikin sen vuoksi, koska vain kuninkaalliset perheenjäsenet sen tunnistavat.
No niin, ja sitten lähdetään Lonlon Rantsille. Siellä on meillä seuraava melodia otettavana. Ja sehän se voikin sitten pikkuhiljaa enteillä tämän meidän ensimmäisen 3D Ocarina of Time pelailun päätös, tai tämän pelailuosan päätöstä. Täällä jos kävis juttelemassa näille kaikille, niin tuolla olisi tosiaan toi Maloni on täällä Epona varsan kanssa täällä niityllä. Ja Eponahan on pelokas vielä tässä vaiheessa. Mutta kun täältä ensin kuulemme, hän Maloni laulaa täällä tätä Eponan laulua. Niin kun otamme Ocarinan esille, niin sitten voimme itsekin soittaa sen. Tämä on äärimmäisen tärkeä osa jatkoa ajatellen, tämä Eponan laulun opetteleminen. Jos siitä syystä, että Eponan laulua soittamalla pystyy lypsämään maitoa näistä Lonlonin lehemistä ja niistä kun huikkaa ottaa, niin saa sydämiä sitten. Mutta sen lisäksi sillä on myös muita kauaskantoisia juttuja, niistä sitten enemmän tuonnempana. Epona niin paljon tykkää tuosta laulusta, että hän seuraa linkkiä tuolla aitauksessa vaikka minne. Mutta vielä yksi asia Lonlon Rantsilla täällä on edelleenkin Talonilla on pikkusen raskaat silmäluomet ja hän sitten pyytää, että pientä peliä voitaisiin pelata sitten. Eli 3 spesiaali kukkoa heitetään ilmaan ja ne pitää löytää. Siitä pikkusen kun siinä oli 1 ja sieltä 3. Ja kun kaikki 3 superspesiaalikukkua on sieltä löydetty, niin saamme valita, että menemmekö Malonin kanssa naimisiin. Totta kai menemme, mutta ei se ollutkaan tosissaan sitten tämä. Valitettavasti tämä Rantsin omistaja. Mutta pullo saatiin, pullot ovat erittäin hyödyllisiä Zelda-peleissä. Täältä löytyisi Ingo, surkia renki tuolta navetasta, jos sinne haluaisi mennä. Mutta joo, Kakarikon kylä on semmonen, mikä meillä seuraavaksi on tähtäimessä. Riippuu vähän siitä, mihin aikaan päivästä sinne menemme, niin voi olla, että löytyy hautuumaalta enemmänkin tekemistä kuin mitä muuten löytyisi. Ja sieltä löytyy meille uusi laulu ja sen jälkeen sitten Death Mountain kutsuu, kunhan ollaan siellä käyty kääntymässä. Mutta niin kuin sanottu, niin voimme tehdä sen sitten seuraavalla kerralla. Ocarina of Timeissahan aina kun tallentaa ja aloittaa pelin uudestaan, niin sä aloitat sitten, jos sä oot tallentanut jossakin dunkussa, niin sitten löytyy tai aloitat sitten siitä kohtaa, mutta muuten sä aloitat Linkin talolta tai sitten tuolta, riippuen siitä, että mikä kohta pelissä on, niin jostakin muualta. Mutta me voidaan nytten tallentaa tässä vaiheessa peli tähän. Kiitos kaikille seuraamisesta ja upeaa, että ollaan saatu 3DS myöskin mukaan tähän
Let's Play, eli pelataan sarjaan mukaan, ja näin hienolla pelillä myös päästiin aloittamaan, niin ei muuta kuin ensi kertaan, ja se on moi!